paljon videoon. Ja mä teen kaikkia jäyniä kaikille ihanille tyypille. Mä oikein vihaan kaikki Roni! Vaan Roni ei tullut vielä töihin, joten mä menen vaikka kysyä Annilta. Anni! No mitä? Voit antaa mulle pikkasen 50, koska mulla on ruokarahaa loppu. Okei, ole hyvä Elli. Siinä sulle 50. Kiitos Anni. Ole hyvä. Kiitos Anni. Mulla on nyt 50, jee. Ja mä haluan mennä ratsastamaan. Vaikka... Tai en mua huvittais mennä edes ratsastamaan. Roni! Eikö Roni vaan sattunut? Eikö Roni vaan tietenkään? Mikä sun äänessä on? No niin. Joten voit antaa mulle pikaisen ruokarahaa, koska mä haluaisin käydä tuon Natso-pelissä, mutta mulla ei ole varaa siihen. Kerroit Anni, jos antaa mulle just 50. Niin voisit kantaa, please. No ota siitä 100. Kiitos. Mä menen kauppaan. Tai mä menen Natso-patsolla. Natso-patso, sä oot tyhmä Natso-patso, et ikinä tulee. Natso-patso tulee! Tästä ei tule sitä varsinaisesti Elli päättää päivän. Tästä tulee 3 minuutin kestävä joku, että Elli pitää hauskaa päivän. Ja täällä on joku vitsin auringonlasku. Ihan tyypeillä. Laskee! Mikä vitsin rengas tuolla on? Lähetän takas tallille. Ouch! Mut mä teen joskus toistensa vähän pidemmän, mutta tästä tuli vähän tämmönen takkapierupylly. Mut mennään takas selkään. Kopoti kop, ei kun lähetään. Pojeng, mä lähen. Moikka! Ja tää oli mun eka video. Mä halusin tehdä vähän tämmösen lyhyemmän videon, koska mä sain just YouTube-kanavan. Ja muistakaa tilaa kanava. Tää oli nyt tämmönen vähän tylsä, kun se oli näin lyhyt. Mutta kuitenkin voitteko tilaa kanavan ja tykätä videoista. Ja nähdään seuraavassa osassa, joka toivottavasti... Mä tuun sitten teidän äkkyn alle. Älä mene! Täällä on yksi toinen harjoittelija. Muistakaa tykkää videoista, tilaa mun kanavan. Mutta toivottavasti tulee joskus pidempi video. Mutta nyt on tää vähän tämmönen tylsä video. Mutta mä tykkään. Moikka!